Meillä, minä jotenkin, minä alussa vaan opetan teille muutaman tervehdyksen, kristillisen tervehdyksen, uskovaisten tervehdyksen. Ja te tiedätte niihin, miten vastataan. Aloitetaan vaikka, että rauhaa. Tämän te osaatte, etteikö te vaan? No, Saksassa tai Sveitsissä ja Etelä-Saksassa sanotaan, että kun nähdään toisia vaikka metsäkävelyllä tai näin, niin siellä sanotaan grüß Gott. Ja siihen vastataan grüß Gott. Se on suomeksi Jumalan terve. Sitten pohjoisessa Lapissa lestadiolaisten parissa sanotaan kanssa toiselle Jumalan terve, mutta sitä ei sanota muuta kuin omaan joukkoon kuuluville, jotka katsotaan, että ovat meikäläisiä ja uskovaisia. Mutta heille sanotaan Jumalan terve ja siihen sitten vastataan. Jumalan terve. Joo. No. Sitten meillä kirkossa sanotaan vaikkapa, että terve. Niin, tai moi. Mä en tiedä, mitä nämä tarkoittaa teologisesti, mutta näin meillä sanotaan joka tapauksessa. Sitten kirkkokunnassa, jossa kaikkein eniten ja voimakkaiten ja selkeiten keskitytään pääsiäiseen ja nimenomaan ylösnousemusjuhlaan. Siihen ollaan kuukausi jo paastottu, tehty ruokaa ja sitten koko yö on pidetty Jumalan palvelusta ja kiitosta. Ja sitten saa syödä iloksi siitä, että on pääsiäinen. Niin siellä sanotaan aina tämä, että Jeesus Kristus on ylös noussut. Ja siihen vastataan. Ei, vaan siis tämä alku oli oikein hyvä. Totisesti hän on ylös noussut. Tai sitten kun ollaan oikein totisia, niin sanotaan totisesti hän on ylös noussut. No. Jeesus Kristus on ylös noussut. Totisesti hän on. No niin, hyvä. Ja tällä tavalla me opettelemme tällaista niin kuin kristillistä maailman kansalaisuutta ja ekumeniaa ja yhteiskristillisyyttä, kun me opitaan toisten tavalla tervehtimään. Nimittäin tässä on aina kristittyjen yhteydessäkin on kysymys kielestä ja kielitaidosta. Siitä, että ymmärtää toisen tapaa ja tyyliä ja kulttuuria ilmaista, niitä samoja asioita, mitkä ovat meille keskeisiä ja tärkeitä ja jotka ovat meille kaikille yhteisiä. Pääsiäistä ei kukaan kirkkokunta omista. Se ei ole kenenkään yksin oikeus, vaan se on kaikkien kristittyjen yhteinen oikeus. Ylösnousemusta kukaan kirkkokunta ei omista, vaan se on meidän kaikkien yhteinen pääomamme. Ja siinä me olemme yhtä. Jeesusta Kristusta ei kukaan kirkkokunta omista, vaan Jeesus omistaa kaikki omansa. Vaikka ne on sitten erinäköisesti pukeutuneita ja tavoiltaan tietyissä asioissa. Mutta nämä ovat jakamattomia, nämä ovat erottamattomia. Ja kukaan ei voi sanoa, että vain meillä. Te tehdään, että noustaan ylös. Tämä ei ole, jossakin paikoissa on tapana, esimerkiksi Venäjällä ja näin, aina kun rukoillaan, niin noustaan ylös. Mutta nyt me emme teidän kulttuuriaan sen kummemmin kunnioitaksemme nousta ylös, vaan sen takia, että kun te nousette ylös, niin veri kiertää teidän kehossanne ja me rukoilemme hetken yhdessä. Herramme ja vapahtajamme Jeesus Kristus, me ylistämme ja kiitämme sinua, että me emme puhu nyt kuuroille korville, vaan me puhumme elävälle Jumalalle, joka on ylösnoussut, joka on meidän Herramme, vapahtajamme, meidän kuninkaamme. Ja me ylistämme Jeesus, että sinä olet täällä meidän kanssamme pyhän henkesi kautta. Ja me rukoilemme, että sinä annat meille ymmärrystä. Sinä annat meille uskoa ja sinä annat meille luottamusta sinuun ja kaikkiin siihen, mitä sinä olet luvannut ja mihin meidät olet kutsunut. Jeesus, siunaa tämä opetustilaisuus ja tämä Jumalan palvelus, tämä kokous sinun nimelläsi. Aamen. Nyt voitte istua.
Minä saman tien pyydän teiltä anteeksi sitä, että tämä on se hienoin päivä meidän uskossamme. Ja minä nyt tämän kaikkein hienomman päivän aikana kuitenkin vien teidät takaisin pari päivää taakse. Minä olen luvannut, se tarkoittaa, että olen päättänyt, että minä käyn täällä näillä kolmena kertona, siis siinä oli oltiin viimeksi Getsemanessa kello perjantaina kello 00:00 kello 4:00 aamulla. Mä käyn vähän niin kuin kellon kanssa tätä juttua läpi. Ja mä käyn sellaisia asioita läpi olettaen, että ne ei ole teille tuttuja. Mistä puhutaan paljon yleensä kristillisissä piireissä, niin mä ohitan ne olettaen, että te olette niitä kuullut, tai ainakin tulette kuulemaan. Mutta nyt mä otan jotakin, jotka olennaisesti vaikuttaa kaikkeen, mitä siellä on tapahtunut, ja vaikuttaa olennaisesti kaikkeen siihen ymmärrettävyyteen, että voitaisiin ymmärtää mahdollisimman oikein, mitä on tapahtunut. Niin mä otan sellaisia asioita esille. Ja nyt minä vien teidät takaisin semmoisen siihen oikeudenkäyntiin. Jees, joka alkoi 4:00 aamulla. Nyt minä selostan teille oikeudenkäyntiä. Suokaa anteeksi. Ylösnousemuksen päivänä me pelasimmekin sinne oikeuteen. Mutta ymmärtääksemme tämän päivän, me luomme pohjat. Ja me lähdetään sieltä oikeudesta liikkeelle. Aivan aluksi, siellä oli kaksi oikeutta, kaksi oikeudenkäyntiä. Oli juutalainen oikeudenkäynti ja roomalainen oikeudenkäynti. Nyt tämä roomalainen oikeudenkäynti on meille tutumpi, siihen liittyy Pilatus. Mutta se roomalainen oikeudenkäynti oli vain tavallaan niin kuin sinetti sille, mitä siellä oli aiemmin käyty. Ja se aiemmin käyty juttu, se on olennaisen tärkeä tietää, että voi muodostaa oikean kuvan pääsiäisajan tapahtumista. Juutalainen oikeus, siis israelilainen oikeus, siihen aikaan. Se oli sellainen se oikeusistuin, jota kutsuttiin nimellä Sanhedrin. Voitte unohtaa saman tiesi. Mutta jos aloitte noppailla, niin se oli se Sanhedrin. Se muodostui 70 jäsenestä plus yhdestä, eli 71 jäsentä. Ja nyt on olennaisen tärkeää tietää. Heidän säännöstössään sanotaan, että kun 23 Sanhedrinin, eli sen juutalaisen korkeimman oikeuden jäsentä, olivat koossa, niin he olivat ikään kuin äänivaltaisia. Ne olivat niin kuin päätäntävaltaisia. Heidän päätöksensä piti. Sanhedrin kokoontui aina valon aikaan, siis kello 6. Huomatkaa, nämä on tärkeitä tietoja, varsinkin jos me olemme hetken heekeläisiä, juutalaisia tai Lähi-idän ihmisiä. Nämä on tärkeitä juttuja, koska nämä merkitsevät niille paljon. Sanhedrin eli oikeudenkäynti voitiin käydä vain päivän valossa. Päivän valo oli noin aamu kello 6:00, ilta kello 18:00. Se on siellä selkeä, että se aurinko nousee suurin piirtein aina samaan aikaan ja laskee samaan aikaan. Ja silloin kun se on tuolla, se on päivän valo, ja silloin kun sitä ei näy, niin se on se toinen valo sitten. No, mutta tämmöinenkin tärkeää. Mutta ennen, ai niin tämä kokoontui, tämä Sanhedrin yleensä aina, se kokoontui temppelissä, siellä semmoisessa kuin marmorisali. Mutta nyt oli ongelmia. Nimittäin tämä marmorisali oli otettu, ja ne käytävät oli otettu bisnespaikoksi, kauppapaikoksi. Ja sen takia se saattoi kokoontua muuallakin, kohta me tulemme tähän näin. Ennen kuin tämä Sanhedrin kokoontui, niin piti olla kaksi esitutkintaa. Ja jotta me menemme lain mukaan,
niin nämä kaksi pitää löytyä myös Raamatusta. Aina esitutkinnassa ja tämän neuvoston niin kuin, siellä päätutkinnassa, jonne kutsuttiin yleensä kaikki siihen kuuluvat läsnä, niin siellä oli, se tapahtui niin, että se oli puolikaaressa. Eli katsokaa tänne. Tässä on puolikaari tällä tavalla näin. Ja tässä puolikaaressa täällä istuu neuvoston jäsenet. Sitten siinä edessä, puolikaaren edessä on kolme kirjuria. Aina kolme kirjuria. Yksi kirjuri, pikakirjoituksella, kirjoittaa ylös kaikki syytöstä puoltavat lausunnot, seikat. Kimmo kirjoittaa vain puoltavat seikat. Keskellä oleva kirjuri kirjoittaa kaikki seikat, sekä puoltavat että vastaan olevat seikat. Niina hoitaa tämän homman. Ja täällä on kolmas kirjuri, joka kirjoittaa ylös vain vastaan olevat seikat. Yksi puoltavat, yksi vastaan olevat seikat ja yksi kaikki. Ja niillä oli niin tiukka tämä lainsäädäntö, että näiden kirjuritten ylösmerkinnät piti olla samanlaisia. Jos keskellä oleva Niina kirjoittaa kaikki ja ne poikkeaa meidän kirjoituksista, niin syyte raukeaa. Se oli aika tiukka se juttu. Se syyte piti olla täsmällinen, se piti todistaa täsmällisesti. Ja, tai molempien kirjojen piti olla samaa lailla kirjoitettu. Nyt tässä on se kaari. Näettekö te, jos ette näe, laittakaa silmät kiinni, niin näkee paremmin. Monet asiat näkyy paremmin silmät kiinni. Tässä on siis se puolikaari. Sen edessä on nämä kirjurit. Ja sitten siinä edessä on syytetty kädet sidottu. Syytetyn vieressä on vartija, ettei syytetty karkkaa. Eli tässä oikeudenkäynnissä, johon me palaamme vielä, niin siinä isossa oikeudenkäynnissä, siinä on Jeesus edessä, koko ajan seisoo, kädet sidottuna. Mutta ennen tätä tapahtumaa on kaksi esitutkintaa, jossa myös näissä kahdessa esitutkinnassa on mukana nämä kolme henkilöä. He ovat siellä esitutkinnassa jo mukana, ja sitten ne ovat siinä pääistunnossa mukana. Nämä kolme henkilöä, nämä kirjuria. Ja nyt ensimmäinen esitutkinta löytyy Johanneksen evankeliumista luvusta 18, jakeet 12-14. Jos teillä on raamatut, niin se helpottaa paljon teitä nyt tässä seuraamisessa. Mutta sekin auttaa, jos korvat auki kuuntelette, mitä luetaan. Siis Johanneksen evankeliumin luku 18, jakeet 12 ja 14. Mutta Jeesus sanoi Pietarille, sotilaat, aloita alusta, kiitos. Sotilaat, joita komensi korkea upseeri ja juutalaisten lähettämät miehet vangitsivat nyt Jeesuksen, panivat hänet köysiin ja veivät hänet ensiksi Hannaksen luo. Hannas oli sen vuotisen ylipapin Kaifaksen appi. Juuri Kaifas oli antanut juutalaisille neuvon, että olisi parasta, jos yksi mies kuolisi koko kansan puolesta. Hannas. Historioitsija Josefuksen mukaan, joka kai kaikkein tärkeimmin on kuvannut sen ajan juutalaisia tapahtumia ja roomalaisia tapahtumia Lähi-idässä, Israelin alueella. Josefus sanoo Hannaksesta, tästä entisestä ylipapista, että hän oli inhottu mies. Ja se johtui siitä, että Hannas oli järjestänyt sillä tavalla, että hänen, nyt mä katson täsmällisesti, hänen viisi poikaansa, kaksi vävypoikaa ja pojanpoika. Pysyttekö meidän perässä? Hannas oli järkättänyt sillä tavalla, että hänen viisi poikaansa, kaksi vävypoikaa ja pojanpoika. Plus hän.
kuuluivat tähän neuvostoon. Ja häntä syytetäänkin Talmudissa Hannasta siitä, että hän oli korvaan kuiskuttelija. Se tarkoittaa sitä, että hän järjesteli asioita. Ja nyt kun hän oli tänne päättäviin elimiin järjestänyt oman sukunsa jäsenet, niin hänellä oli tavallaan heidän kautta hallintavalta koko ajan. Siinä oli ääni enemmistö heidän kauttaan päättää asioita. Hanna oli... Häntä sanottiin ylipapiksi, vaikka hän ei ollut enää virassa. Hannas oli kuitenkin se kummisetä, joka pyöritti sitä sen ajan Sanhedrinia ja sen ajan johtaja. Nyt muistakaa, nämä ylipapit, nämä ei olleet vain pappeja, uskonnollisia auktoriteetteja, vaan ne olivat koko Jerusalemin ja koko Israelin poliittisia johtajia. Ne oli hallitsijoita samaan aikaan. Uskonto ja politiikka oli näin. Nyt olennaista meidän kannalta on tietää se, että tämä Hannas ja tämä Kaifas ja koko niiden porukka, jotka helposti muodosti 23 henkeä, olivat sattukealaisia. Sattukealainen tarkoittaa sitä, että ne olivat sellaisia uskovaisia, jotka ei uskonut mihinkään, paitsi rahaan ja valtaan. Sattukealaiset eivät uskoneet ylösnousemukseen. Sattukealaiset eivät uskoneet mihinkään kuoleman jälkeiseen elämään. Sattukealaiset olivat itse asiassa täysin kaupallinen ja poliittinen valta. Ja kauppa ja politiikka, nekinhän menee näin. Jos ette ole huomannut, niin voin kertoa teille sen. Nekin ovat tällä tavalla. Saddukealaisten suurin huoli oli, miten heidän kaupan käy. Ja kaupan käynnin keskus oli temppeli. Se oli saddukealaisten silmissä se valtava mooli. Mikä se on Suomessa? Kauppakeskus, eikö vaan? Joo. Se oli se kauppakeskus. Ja sen takia saddukealaisten se lähtökohta kaikessa siinä politiikassa ja kaikessa siinä hallinnassa, kaikessa keskityttiin suojaamaan temppelin bisneksiä. Kuka oli saddukealaisten vihollinen, noin periaatteessa. Ne, jotka häiritsi niitä bisneksiä. Ja kansa inhos saddukealaisten bisnestä, koska ne veti kaikesta väliin. Ajatelkaapa itse. Te tulette lain mukaan pääsiäisenä tai helluntaina. Teette pyhinvaellusmatkan pitkän matkan Rooman periferiasta jostakin Jerusalemiin. Kestää kuukaustolkulla. Te olette säästäneet rahoja vuosikymmenen ajan, että te voitte tehdä tämän matkan. Ja te tulette Jerusalemin temppelin ja te haluatte uhrata nyt sen uhrin kerrankin elämässänne. Siellä temppelissä te menette jonkun karjan omistajan luokse ja te ostatte tällä karjan omistajalta, te ostatte virheettömän täydellisen pikkukaritsan. Ja te menette tämän karitsan kanssa sinne temppeliin, niin temppelin portaiden yläpäässä ovella on saddukealaisten hallitsemat temppelipoliisit, joiden tehtävänä oli muun muassa tarkastella, onko se uhri täydellinen, koska Mooseksen lain mukaan sen pitää olla virheetön. Siinä ei saa olla mitään virhettä, ei minkäänlaista. Korvat ei saa olla eri värisiä ja kaikki pitää olla jäsenet tallella ja ei saa silmät katsoa kieroon eikä mitään. No, nyt tämä temppelipoliisi löytää aina syyn,
että se pikku karitsa on virheellinen. Sinä olet kerännyt 10 vuotta rahaa. Sinä olet tullut kaukaa. Sinulla on ollut vaikeuksia löytää majapaikkaa. Siellä saattaa olla 2,5–3 miljoonaa ihmistä Jerusalemissa yhtä aikaa. Josefuksen mukaan. Nytten vaiva on nähty. Sä tulet vihdoin ja viimeisen koko matkasi perimmäiseen syyhyn pisteeseen. Ja ovella sanotaan sinulle, väärä karitsa, virheellinen karitsa. Mitä te joudut tekemään? Sinä luovutat sen karitsan pois, no se on sen karitsan onneksi. Sinä menet sisälle ja sinä tulet tänne kauppapaikalle ja ostat sieltä sattukealaisten omistaman karitsan, joka on 2 tai 3 kertaa kalliimpi kuin se toinen. Siksi kansan vihasi sattukealaisia. Ne inhosi niitä. Ja siksi Jeesus oli älyttömän suosittu kansan parissa, koska hän oli julkisesti noussut sattukealaisia vastaan. Hän oli mennyt temppeliin ja kaatanut niiden pöydät. Hän oli tehnyt ruoskan ja ajanut ne pois siitä. Vau, sanoi kansa. Vau, mikä mies. Ilmaisee sen, mikä me tunnetaan, mutta me ei uskalleta. Tuo tekee sen, mitä me ajatellaan. Vau, mikä mies. Kuka oli sattukealaisten vihollinen numero 1? Jeesus. Kauppapoliittisista syistä. Siis taustalla on, jotta me ymmärrämme, mitä siellä tapahtuu. Taustalla on se, että Jeesus on noussut Hannan bisneksiä vastaan. Ja tämä on siellä se tekijä, se ongelma. Hannas ei millään tavalla ollut kiinnostunut sitä hengellistä asioista. Sillä oli toinen ryhmä, fariseukset ja kirjanoppineet. Minä olen se kirjan oppinut. Se johtuu siitä, että kaikki, mitä mä puhun, niin mä olen kirjoista oppinut. Niin he olivat taas kiinnostuneet hengellistä asioista. Ja nyt tämä Hannas oli se ensimmäinen esitutkinta, mikä siellä on. Lukisitko vielä sitä Johanneksen 18:19–24, mitä sitten tapahtui? Ylipappi kysyi Jeesukselta hänen opetuslapsistaan ja opetuksestaan. Jeesus vastasi, minä olen puhunut julkisesti koko maailman kuullen. Olen aina opettanut synagogissa ja temppelissä, kaikkien juutalaisten kokoontumispaikoissa. Salassa en ole puhunut mitään. Miksi sinä minulta kysyt? Kysy kuulijoiltani, mitä olen heille puhunut. He kyllä tietävät, mitä olen sanonut. Jeesuksen vastattua näin, yksi lähellä seisovista vartijoista löi häntä kasvoihin ja sanoi, noinko sinä vastaat ylipapille? Jeesus sanoi miehelle, jos puhuin väärin, osoita, mikä puheessani oli sopimatonta. Jos taas puhuin oikein, miksi lyöt minua? Hannas lähetti Jeesuksen köysissä ylipappi Kaifaksen luo. Tämä oli ensimmäinen esitutkinta. Jeesus ei oikeastaan suostunut vastaamaan mitään, paitsi sen, että kysyi niiltä, jotka ovat olleet ja seuranneet ja kuulleet ja nähneet. Siellä on minun todistajani. He ovat aina läsnä, kysy heiltä. Nytten tapahtuu se, että Jeesus lähetetään toiseen esitutkintaan. Ja tämä tapahtuu siis 4 ja 5, 6 välillä. Tämä näin, pimeän aikaan, koska esitutkinta saatiin tehdä pimeän aikaan. No, nyt Jeesus lähetetään täältä Hannas. Mutta en osaa sanoa Hannasen, vaan minä sanon Hannan luota. Kaifaan luokse. Mitä se tapahtuu? Hannan talo on tässä. Se on tässä on Hannan talo. Ja tämä Hannan talo, tämä kuuluu semmoisen isompaan aidalla rajattuun tällaisen puistikkoalueeseen. Ja täällä samaan puiston täällä reunassa on Kaifaan talo.
Nämä ovat nämä talot saman semmoisen niin kuin puistoalueen sisällä. Ja se on aidalla reunustettu. Nyt tässä välissä Hannalta Kaifakselle. Tässä puutarhassa, kun on yö, tosin täyskuu, siinä on kylmyyden tähden sotilaat ja nämä esitutkintaan kutsutut saddukealaiset, osa niistä on tässä näin. Ne ovat tulleet sinne monet niin kuin vähän peittäen päänsä, että heitä ei tunneta. Siellä on se portinvartijatyttö, joka päästää niitä sisälle. Ja se tuntee aina, että sä oot meikäläisiä. Tässä on tuttu, pääset sisälle. Johanneskin pääsi sen takia. Ja sitten Johannes kävi kertomassa tälle tutulle portinvartijalle, kun toi Pietarikin on mun kaveri, niin pääsisikö se sisälle. Mutta näihin me mennään vasta huomenna. Nyt tässä on sotilaat tulilla, ne on isot tulet, ja kuu paistaa, on siis valot päällä taivaalla, täyskuu. Jeesus viedään täältä Hannan talosta sidottuna Kaifaksen taloon. Ja tässä tapahtuu jotakin, tässä matkalla. Jeesus ja joku näkevät. Jeesus ei sano mitään, vaan katsoo tätä jotakin. Ja hänet viedään sidottuna Kaifaksen luokse. Ja tämä joku, siitä kerrotaan huomenna, mitä tapahtuu. Mutta näin se meni. Sitten ollaan Kaifaan talossa ja Matteus 26, 57, 68 kertoo tästä. Vangitsijat veivät Jeesuksen ylipappi Kaifaksen luo, minne lainopettajat ja kansan vanhimmat olivat kokoontuneet. Pietari seurasi häntä jonkin matkan päässä ylipapin pihan saakka. Siellä hän istuutui palvelusväen joukkoon nähdäkseen, kuinka kaikki päättyisi. Ylipapit ja koko neuvosto etsivät Jeesusta vastaan väärää todistusta, jonka perusteella saisivat hänet surmatuksi. Sellaista ei kuitenkaan löytynyt, vaikka monta väärää todistajaa esiintyi. Viimein astui esiin kaksi miestä, jotka väittivät Jeesuksen sanoneen, minä voin hajottaa Jumalan temppelin ja rakentaa sen uudelleen 3 päivässä. Silloin ylipappi nousi paikaltaan ja kysyi, etkö lainkaan vastaa heidän syytöksiinsä. Mutta Jeesus pysyi vaiti. Silloin ylipappi sanoi hänelle, minä vannotan sinua elävän Jumalan nimessä, sano meille, oletko sinä Messias, Jumalan poika. Itsepä sen sanot, vastasi Jeesus. Ja minä sanon teille, vastedes te saatte nähdä ihmisen pojan istuvan voiman oikealla puolella ja tulevan taivaan pilvien päällä. Silloin ylipappi repäisi vaatteensa ja sanoi, hän herjaa Jumalaa, mitä me enää todistajia tarvitsemme. Kuulittehan, miten hän herjasi. Mitä mieltä olette? He vastasivat, hän on ansainnut kuoleman. He sylkivät nyt Jeesusta kasvoihin ja löivät häntä. Muutamat läimäyttivät häntä poskelle ja ilkkuivat, profetoi Messias, kuka sinua löi? Kaifas on mielenkiintoinen henkilö. Hän siis on saddukealainen myös. Hän on koko ajan, tässä on saddukealaisten politiikkaa pelataan. Nyt tämä Kaifas on ainoa, joka on noussut haudastansa, sen aikainen ihminen todistamaan sen aikaista tapahtumasta. Katsokaa arkeologiassa ja historian tutkimuksessa. Kun tutkitaan jotain aikaa, niin sieltä yritetään löytää kaikenlaisia siihen aikaan liittyviä asioita, rahoja, arkisia välineitä, esineitä, ruokailuvälineitä, työvälineitä, vaatteita, jos sattuisi olemaan ja näin. Ja sitten myös hautoja, jos löytyisi haudasta siltä ajalta joku luuranko tai luita. Ja ne pystytään ajoittamaan hirveän hyvin, saatikaan jos siellä on esineitä mukana, koska hautaamisessa oli hirmuisen tärkeää, että laitettiin myös esineitä mukaan hauttaan. No, Kaifas haudattiin niin kuin sen ajan
kaikki tällaiset niin kuin merkittävät ja rikkaat ihmiset haudattiin omaan hautaan. Se on sukuhauta. Se on kallion kaivettu semmoinen hauta, jossa on tämmöinen esihuone. Ja sitten siinä on yleensä semmoisen niin kuin leivin uunissa tämmöisiä syvennyksiä. Saattaa olla useampi, kolmekin syvennystä. Ja sinne syvennyksiin aina laitetaan nämä haudat. Ne on laitettu siihen kääreliinaan ja voideltu. Ja sitten ne laitetaan sinne makaamaan vuoden kahden päästä sieltä syvennyksestä. Haetaan se haudattu, otetaan siitä liinasta pois ja sen luut laitetaan tämmöiseen arkkuun, ossuuriksi sanotaan tämmöiseen arkkuun. Ne laitetaan sinne ossuuriin, eli siihen arkkuun, ja sitten ne laitetaan sinne haudan perälle. Ja silloin se uusi, se syvennyskaivanto, mikä siinä on, siihen laitetaan viedä sitten seuraava. Ja tästä tulee Raamatun sanonta, että he menivät kuollessansa isiensä tykö. Koska ne isät oli haudattu niihin hautoihin. Ja nyt kun ne oli otettu sieltä ja luut pantu arkkuun, ja ne jäi ne arkut, ja se seuraava poika tuli siihen samaan hautaan, siitä tulee se sanonta, meni kuollessansa isiensä tykö. Meillä se viedään jonnekin sinne henkimaailman puolelle, mutta tämä sanonta alkujaan tulee aivan tällaisesta niin kuin arkista jutusta. Ja nyt joulukuussa vuonna 1990, ei kauan sitten, no joidenkin mielestä ihan hirveän kauan sitten, joidenkin mielestä ihan just äsken. Maakaivos, siellä tehtiin maakaivoshommia, rakennus vai tiejuttuja, mä en muista, siellä se kaivuri kaivoi ja ei kun mitä sen kaivu, se osui hautaan, tämmöisen hautaan. Tämmöiseen kattorakennemaan, se otettiin se hauta auki ja siellä näihin saatetaan melkein päivittäin löytää näitä kaikkia, kun se on pelkkää historiaa se alue. Se rakentaminen on siellä vaikea sen takia. Sieltä tuli sitten tutkijat Jerusalemin yliopistosta, muinaishistorian tutkimuksen laitoksesta, tutki nämä. Ja yksikseni huomasi, että ne on löytänyt valtavan aarteen, ne on löytänyt tällaisen niin kuin haudan, joka on säilynyt tavallaan koskemattomana, koska haudat myös ryöstettiin sitten myöhempinä aikoina. Nyt ne löysi tällaisen, ja sitten sieltä löytyi näitä ossuureita, näitä arkkuja. Sieltä löytyi paljon, ja ne alkoi tutkimaan näitä arkkuja. Ja sitten niissä arkkuihin, kun laitettiin jonkun luut, laitettiin sinne arkkuun, ne pestiin ja laitettiin sinne arkkuun ja arkku suljettiin. Siihen arkkuun aina kirjoitettiin, kenen luut ne on. Ja tässä arkussa yhdessä niistä luki Joosef Bar Kaifas. Kaifas oli harvinainen nimi, harvinainen suku. Se ei ollut niin kuin Virtanen, Jukka Virtanen. Se ei välttämättä sanota, wow, nyt löydettiin Jukka Virtanen, se tietty niiden miljoonien joukosta. Mutta kun siinä juuri Joosef Bar, ei Ben, vaan Bar Kaifas, niin silloin mennään semmoisen sukuun, joka on harvinainen senkin takia, että se on ylipapillinen suku, koska aina ylipappi valittiin tietystä suvusta. Ja roomalaiset valitsivat vauhdilla vaihtoi näitä ylipappeja, kun ne aina yritti löytää omaan politiikkaansa mieleisen ylipappi, koska se ylipappi johti niitä juutalaisia ja Israelia. Ne oli niiden pääministeri tai presidentti, riippuu kellä se valta on. Meille pääministeri. Se vaihdettiin aina sen mukaan, että löytyisi mieluisa, ja se jouduttiin aina vaihtamaan sitten tietystä suvusta ottamaan. Esimerkiksi Gowen, jos siellä nyt tulisi ylipappia haettaisiin, niin sehän tästä tänä päivänä Gowenin suvusta. Leonard Gowen kuuluu muun muassa siihen, muusikkolaulaja. Nämä on sitä sukua. Se oli tarkoin määritetty. Nyt nämä luut tutkittiin ja todettiin, että ne on 60, noin 60. Se on siis niin kuin minun luut siellä. Hoksasin yllättäen. Mun luut, kun on 60-vuotiaan miehen luut löytyy sieltä ja tällä tavalla. Ja hauskinta
ja arkeologian ja tutkimuksen kannalta erittäin onnekasta on se, vaikka saddukealaiset eivät uskoneet kuoleman jälkeiseen elämään, eivätkä ylösnousemukseen, niin jostain syystä oli tullut hautajalla pikku epäilys kuoleman hetkellä, että olisiko sittenkin tämän Joosef Bar Gaifan suuhun on laitettu Herodes Antipaksen kultaraha vuodelta 43 jälkeen Kristuksen. Arkeologilla on valtava määrä erilaisia tapoja paikantaa aikaa, mutta ei ole mikään parempaa kuin löytää raha. Tietty aito raha, joka on painettu sillä tavalla. Mielenkiintoista on vaan, että tämä raha viittaa siihen, että se usko, että se, kun laitetaan se raha suuhun, kun se menee tuonella lautturille, niin silloin maksaa sitten sille Gerberokselle siellä se raha. Eli ei edes juutalaista uskoa. Ei mitään sinnekään päin, mutta jotain tämmöistä pelkoa kuoleman jälkeisestä elämästä oli. No, nyt tämä on tieteessä hyvin vahvasti ja varmasti arkeologiassa, Israelin arkeologit ja ystäväni Mikko Louhivuori, siellä ehkä suomalainen maailman arvostetuin arkeologi, on yksi näistä tutkijoista ollut. Pääsin vähän kehumaan tässä. Nyt Kaifas on noussut ainoana framille, siis tälle niin kuin lavalle, sieltä ajasta. Meillä on toinenkin jäänyt siellä, mutta se on ongelmallista, kun siinä on vain jäänyt kääriliinat. Ne luut ja se todistaja on hävitty. Sitten voitte tutustua kirjoissa, jossa puhutaan Torinon kääriliineen. Nyt oltiin toisessa kuulustelussa, ja taas kuulusteltiin näin, että käytiin, kun siellä oli nämä kirjurit, muistakaa, ne oli läsnä, haettiin todistajia Jeesusta vastaan, ja kuka todisti sitä, ja kuka tätä, ja näin. Nyt ongelma oli, että kun kirjuri täällä kirjoitti, ja kirjuri tässä kirjoitti, ja kirjuri tässä kirjoitti. Sitten kun niitä luettiin ne kirjoitukset, huomaatte, että nämä todistajat ei koskaan täsmää. Sitten Kaifas tajuaa yksi, kaksi, että kerta kaikkiaan hän on nolossa tilanteessa. Hän ei löydä juridista syytä tuomita tuota miestä. Silloin hän ottaa viimeisen aseen, viimeisen kortin, mikä hänellä on käytettävissä juutalaisessa oikeudessa. Hän vannottaa. Juutalaisessa oikeudessa on tällainen käytäntö kuin vannottaminen. Ja se tarkoittaa nimenomaan, että haetaan kahta asiaa, jos on rikkonut temppeliä vastaan tai Jumalan pilkka. Ja vannottaminen tapahtuu sillä tavalla, että tämän esitutkijaporukan ääressä tai tämän Sanhedrin porukan kuulen vannotetaan, eli kysytään vannottamalta toiselta, ootko syyllinen vai et. Ja tällä syytetyllä, joka oli sidottuna siinä edessä, hänellä oli lainmukainen oikeus olla sanomatta mitään. Hän siis saa vaieta. Koska jos hän sanoo, niin se tuomari ei olekaan enää tämä porukka täällä, vaan hän itse tuomitsee itsensä, jos hän aukaisee suunsa. No, Kaifas ottaa käyttöön tämän viimeisen kortin vannottamisen. Sano minulle. Miten se meni siellä? Minä vannotan sinua elävän Jumalan nimessä. Sano meille, oletko sinä Messias, Jumalan poika? Nyt tullaan kaikkein kovimpaan kohtaan. Jeesus voi olla hiljaa. Tässähän ei kerrota, mutta Markuksessa kerrotaan, että hän kävi, mä menin jo edelle, se tapahtuu vasta tulevaisuudessa. Sori. Nytten Jeesus olisi voinut valita hiljaisuuden, hänellä oli oikeus siihen. Minä vannotan elävän Jumalan nimessä, sano meille, oletko sinä?
Nyt siellä on erilaisia versioita meidän Raamossa, mitä hän vastaa, mutta Markus esimerkiksi sanoo sen, että hän vastaa, minä olen Anihu. Ja nyt tämä sana Anihu, se tulee sanasta Jahve, Ehje, joka on kielletty sana. Nimittäin juutalaisessa laissa ei ole mitään kovempaa niin kuin tuomiota ja nopeampaa tuomiota ja tuomiota, joka ylittää kaikki lain säätämät niin kuin aidat, kuin se, että joku pilkkaa Jumalaa. Ja nimenomaan, jos pilkkaa Jumalaa sillä tavalla, että mainitsee Jumalan kielletyn nimen Jahve, minä olen suomeksi. Siis se nimi on minä olen. Mikä sun nimi on? Minä olen. Ja tämä nimi oli ikään kuin suojattu sillä tavalla lailla, että kukaan ei saa sitä sanoa. Ja siis se kierretään. Kiertoilmaisuuksia juutalaiset on erittäin taitavia just kiertojutussa. Suomalaisetkin on hyviä, mutta vielä ihan alakouluasteella tässä kiertelyssä heihin verrattuna. No, nyt Jeesus vastaa nimenomaan sanomalla sen kielletyn vastauksen. Sama, mikä oli Getsemanessa. Oletko se sinä? Tai ketä te olette tullut etsimään? No sitä sanoo Anihu. Ja porukka säikähtää, menee taaksepäin ja kaatuu. Koska he kuulee kielletyn nimen, ne tietää, että tuota ei saa sanoa. Se on ruma sana. Se ei ole kirosana, mutta se on kuoleman vakava sana. Nyt Jeesus sanoo Kaifaan ja koko sen koolla olevan vähintään 23 neuvoston jäsenen kuullessa, minä olen se. Jolloin kaikki läsnä olevat lain mukaan, jotka kuulevat jonkun pilkkaavan Jumalaa sanomalla Jumalan nimen, ovat lain mukaan velvoitettu repimään viittasta, semmoinen 10 senttiä, 15 senttimenttiä, repimään tästä auki, repäsemään sen auki. Ja silloin tämä repeämä tässä viitassa on juridinen todistus siitä, että minä olen elävä todistaja tätä pilkkaajaa vastaan. Siis se minun viitta, revennyt viitta on se todistus. Kaifas, mä oliko se niin järkyttynyt vai oliko se niin innoissaan siitä, että hän sai nyt vihdoin kiinni tuon miehen. Ne ei ollut aikaisemmin saanut, nyt hän saa kiinni. Kaifas oli niin innostunut, että hän ylipapin asussa, jossa se tapahtui se kuulustelu. Hän repäsi ylipapin asun rikki. Samalla hän repäsi virkansa rikki, koska laissa on kielletty, että ylipapin asua ei saa repiä. Ne ovat jahdanneet, ne ovat rakentaneet tätä koko ajan. Ja nyt kun ne pääsee siihen vihdoin ja viimein vaikeuksen kautta, pääsevät siihen pointtiin, mihin ne menevät. Nyt he saavat kiinni tuon tyypin. Niin hän menee ja repäsee sen ylipapin viitan. Ei mennyt muuten kauan, kun hänet vaihdettiin. Hän tavallaan uhrasi itsensäkin todistamaan sinne pääistuntoon viitallansa, että tämä on pilkannut Jumala. Ne kaikki olivat nyt todistajia. Ja nyt tapahtuu merkillinen juttu. Nimittäin juutalaisessa laissa on tarkkaan määrätty, että saman tuomiota ei saanut julistaa saman päivän aikana, kun oli kuulustelu. Hei, laki sanoo, tuomiota ei saa julistaa saman päivän aikana, kun se tutkinta on ollut. Pitää tulla mietintäaika. Tuomiota ei saa julistaa sabbatin aattona. No mikä oli hei menossa? Sabbatin aatto, kattokaa, kun siellä vuorokausi vaihtuu illalla kello 18 eikä yöllä kello 24. Ja tämä oli jo mennyt sinne, että se aatto tulee. Aattona ei saa julistaa. Sitten heillä on laki, tuomiota ei saa julistaa juhlapyhien alla eikä aikana. Hei, come on, mikä on menossa? Israelin juutalaisten toisiksi suurin juhla. Tiedättekö, mikä on suurin? Suurin
on joka perjantai ja lauantai välissä. Sapatti. Israelin suurin juhla on sapatti. Ja toiseksi suuri on sitten pääsiäinen. Nytten valtavan juhlan alla. Siellä ei saa julistaa. Ja sitten siellä sanotaan laissa, eikä illalla, no, mutta nyt olikin aamu, nyt ei ollut ongelmaa. Kuunnelkaas tarkkaa. Paitsi. Sitten siellä on laki. Paitsi Jumalan pilkasta. Mihin Kaifas oli saanut Jeesuksen? Siihen ainoan rakoon, jolla kaikki lain vaatimukset voidaan ohittaa. Tuomio voidaan julistaa ja se voidaan laittaa käytäntöön. Laissa sanotaan tarkasti. Kuoleman tuomiosta, kun kuoleman tuomio tulee, sitä ei koskaan saa laittaa käytäntöön samana päivänä. Vähintään vuorokausi pitää olla. Paitsi Jumalan pilkasta. Huomaatteko, miten tämä on ajettu tämä juttu? Kuka tuomitsi Jeesuksen? Ei ollut Kaifas. Ei ollut Pilatus. Täällä sanotaan. Kuka sanopa Sir? Jeesuksen tuomitsi Jeesus itse. Oletteko koskaan ajatelleet? Jeesusta ei tuomittu hänen tekojensa tähden. Jeesus tuomittiin hänen sanojensa tähden. Ja hänellä oli se valta sanoa ne sanat siinä tuomioistumin edessä. Hänellä oli oikeus olla myös hiljaa. Mutta hän sanoi ne. Siis kuka puki itse asiassa sen tuomion hänen yllensä? Hän itse. Getsemanessa käytiin se taistelu. Risti ei ollut kovin paikka. Getsemane oli kovin paikka. Herra, ota tämän mälja minulta pois, jos vain voit, mutta tapahtukoon sinun tahtosi, ei niin kuin minä tahdon. Hän tiesi, mitä hän tahtoo. Hän tiesi, mikä on Jumalan tahto. Ja hän tiesi, että ne ovat kaksi eri asiaa. Mutta hän taipui omasta tiedostosta ja tahdosta Jumalan tahtoon. Ja nyt tämä Jumalan tahdon taipuminen näkyy siinä, että hän ottaa, ei edes Kaifas, eikä Pilatus myöhemmin. Nämä on muodollisuuksia. Nämä tarvitaan, tämä juridiikka. Mutta nämä ovat virkamiehiä loppujen lopuksi Jumalan käsissä, jotka toteuttavat sen, mitä Jeesus sanoo. Siis oletteko ajatellut? Se oli Jeesus itse, joka puki tuomion yllensä. Se tuomiokin on tullut Jumalalta. Ei etes Kaifas päässyt siihen, eikä Hannas, eikä Pilatus. Ne vaan paketoi sen, mitä toinen oli jo tehnyt. Huomatkaa. Kuolemantuomion määräämisestä piti mennä vähintään päivä ennen kuin se toteutetaan, se kuolemantuomio, mutta paitsi Jumalan pilkasta. Nyt jos Jeesus olisi ollut hiljaa, ei mitään olisi voitu toteuttaa, ei mitään. Hän antoi sen tapahtua, koska hän oli käynyt Getsemanen läpi. Hän vaan antautui sille tielle, jonka hän tiesi vievän päätepisteeseensä. Ja ei enää jarruttanut. Mutta mielenkiintoista on se, että ei etes ihmiskunnan edustaja saanut oikeutta tuomita häntä. Vaan hän teki sen itse. Nyt tosiasiassa juutalaisessa traditiossa on meille tieto, että 40, kun kuolemantuomio tulee, niin siinä on 40 päivää aikaa ennen kuin se laitetaan käytäntöön sen takia, että siinä annetaan syytetylle 40 päivää aikaa etsiä todisteita itsensä puolesta, että hän on syytön. Matteus 27, 3-4 liittyy tähän oikeuteen.
Matteus 27:3-4. Kun Juudas, Jeesuksen kavaltaja, näki, että Jeesus oli tuomittu kuolemaan, hän katui tekoaan. Hän vei saamansa 30 hopearahaa takaisin ylipapeille ja vanhimmille ja sanoi, tein väärin, kun kavalsin viattoman veren. Mutta he vastasivat, mitä se meitä liikuttaa, omapa on asiasi. Nyt Juudas ei ole enää se todistaja, eikä kavaltaja, vaan todistaja. Sitten siellä oikeudessa, no ne, jotka ovat repineet nämä viittansa ylhäältä sen 15-10 senttiä alaspäin rikki. Niiden repeämä viitassa on se todistus, jonka perusteella Jeesus tuomitaan. Silloin ei ole enää Jumalan pilkka asiassa tätä 40 päivän oikeutta. Tämä on merkillinen laki. Se ohittaa kaikki muut pykälät, tämä yksi kohta. Ja tämä yksi kohta on se ainoa kohta, jossa tämä tuomittu itse lausuu sen tuomionsa. Ja kaikista kuulijoista tulee todistajia. Sitten mentiin, mä olen sen Raamatun kohan hukannut, mutta kyllä se täältä löytyy. Eipäs löytynytkään. Siellä se Raamatussa sanottaa. Jossakin mentiin, jos kuulostaa tutulta, niin lue se, mutta jos ei, niin ole ihan hiljaa vaan, niin katso, tulee parempi kuva. Niin aamulla siellä vaan todetaan, sitten Hannaks, Kaifaksen jälkeen mennään sitten sinne temppeliin. Kutsutaan koolle Sanhedrin, jossa on mukana nämä saddukealaiset. Siellä on mukana varmaan fariseuksia. Fariseukset eivät olleet tällä tavalla Jeesusta vastaan. Jeesushan itse oli farisealainen, siis fariseus uskontopuolueeseen kuuluva. Hän uskoi kuoleman jälkeisen elämän ylösnousemukseen ja Jumalaan, niin kuin farisealaiset usko. Jutut oli käsitellä juutalaisen lakiin liittyviä asioita, uskontoon liittyviä asioita ja perheeseen liittyviä asioita. Ja fariseukset hoiti niitä perheeseen ja uskontoon liittyviä asioita ja siihen muuhun lakiin yleensä ne olisi saddukealaiset hoiti niitä. No, nyt järjestettiin tämmöinen muodollinen aamu kuuden aikoihin. Miksi? No, että laki täyttyisi, että aurinko nousisi. Kun aurinko nousee, olemme valon ajassa, me voimme tehdä päätöksen. Ja silloin he tekivät päätöksen siitä, kun nämä todistajat olivat siellä läsnä, että Jeesus on syyllistynyt Jumalan pilkkaan. Eli vielä, mä kertaan, kaksi esioikeudenkäyntöä, Hannas, Kaifas. Sitten aamulla kello 6 jälkeen neuvosto kokoontui, Sanhedrin kokoontui. Tuomio, muodollinen leima, päätetty. Ja sitten lähtee rullaan pyörät. Siinä välissä tapahtui asioita, jotka olivat laittomia. Jeesus vangittiin, häntä lyötiin, häntä pilkattiin. Itämaisen tapaan kaikkein hirvittävin asia, mitä on sylkeä toista kasvoille. Se on tänä päivänä. Matteuksen evankeliumissa luussa 5, sallitte pikku poikkeaman, liittyy asiaan. Jossakin jakessa, siellä se alkaa kakkosella ja siinä on jotakin muuta perässä, olisiko se 2:2 tai jotain tällaista. Siellä Jeesus sanoi näin. Te olette kuulleet sanotuksi, jos joku tekee sitä tai tätä, tässä sanoo näin, on sitä ja tätä, mutta minä sanon teille. Jos joku sanoo toiselle, sinä hullu, on ansainnut helvetin tulen. Nyt tyydytte siihen, että se löytyy Vuorisaarnasta luvusta 5 Matteuksesta. Tämä sana hullu, ei se ole H-U-L-L-U. Meidän kääntäjä, kun vaan ei ole keksinyt parempaa sanaa. Tai sitten jos ne on tiennyt, ne ei ole kehdannut kääntää sitä niin. Se on kirosana. Tänä päivänäkin hebrea on sellainen kieli, että hebrean kielessä ei ole kirosanoja. Silti ne on kovia kiroilemaan.
Katsokaa, hebrean kielessä ei ole kirosanoja, vaan ne kirosanat ne lainataan arabian kielestä tai aramean kielestä. No niin kuin vieraita sanoja. Ne on joskus tehokkaampia. Jos te olette amerikan kielisiä, niin kyllä suomalaiset kirosanat on sentään jotakin. Tai Saksassa varsinkin. No, siellä hebreassa on nämä otettu. Ja nyt tämä sana, mitä Jeesus käyttää tämmöistä lainattua kirosanaa, rakaa. Eikö se kuulukin? Rakaa. Eikö vähän kuulu rakaa? En viitti ottaa suomalaisia sanoja tähän viereen. Heitätte mut ulos, mutta te voitte miettiä niitä. Raka. Jos joku sanoo toiselle, sinä raka on ansainnut helvetille. Se ei ole hullu. Se tarkoittaa muutama asia. Se tarkoittaa tyhjäksi, mitättömäksi, arvottomaksi tekemistä. Siis suomeksi, jos joku tekee toisen arvottomaksi, mitättömäksi, merkityksettömäksi, on ansainnut helvetin tulen. Ja se rakaa, se itse asiassa ilmaisee se, miten tehdään toinen arvottomaksi ja halvaksi ja merkityksettömäksi ja mitättömäksi. Se tarkoittaa sylkeä kasvoihin. Jos nyt oikein tarkkaan tämä käännetään, se pitäisi kääntää. Jos joku teistä räkäisee toisen kasvoihin, on ansainnut helvetin tulen, mutta ette te tämmöistä käännöstä osta. Mutta se on totta. Mä oon muutenkin paljon käännellyt raamattua, niin kuin siellä ihan arkikielellä ne on, niin ihmiset ei oikein tykkää niistä. Venäjällä varsinkin suuttu minua. Se tarkoittaa sylkeä kasvoihin, koska silloin tehdään suurinta, mitä ihmisille voidaan tehdä ilman väkivaltaa. Tehdään halventavin teko. Sylkästä toisen kasvoille. Se on Itämaissa vieläkin voimassa. Ja nämä sinne välillä sylkivät Jeesusta kasvoihin. Pieksi. Ja sitten hänen laitettiin semmoiseksi puoleksi tunniksi myös maakuoppaan vankilaan. Odotettiin sitä 6:00, jotta voitiin pitää tämä istunto. Ja sitten pidettiin se istunto ja istunnosta kiirehtettiin Pilatuksen luokse. Nyt minä kysyn teiltä. Te päätätte. Ja sen jälkeen te myös syytätte itseänne päätöksestä. Haenko minä tälle loppua, tälle opetukselle, koska kello on noin paljon? Vai vedänkö minä tämän loppuun? Muistakaa, te päätätte. Mä teen just niin kuin te haluatte. Mä katson, mulle on annettu ajaa, että mä tiedän, että 3 minuutin kuluttaessa on poikki tämä juttu. Mä nimittäin haluan Niinaa tässä vielä hyödyntää. Siis sovitaanko te, joka haluatte kuunnella loppuun, niin kuuntelette ja te teette, joka jaksa syystä tai toista lähdette pois. Nimittäin tämä on, ette te näitä kuule usein, vaikka itse sen sanonkin. Ei näitä moni meillä opeta. Niin, ota tähän laulu. Jaksanko puhua? Hei, kuule, mä teen Lähi-idässä ja Venäjällä työtä. Alta 4 tunnin raamattuopetut oli siellä pilkka- ja hartauspuheita. Mä kerran erehdyn lopettamaan. Tämä on vain suomalainen moodi, mikä mulla on päällä. Tämä jatkoaika tarkoittaa noin 15 minuuttia tiedoksi. Nyt on juutalainen oikeus on käynyt juttunsa, on ollut esitutkinnat, on ollut tämä Sanhedrinin tutkinta, on ollut nämä kirjurit, ja nämä kirjurit käyvät tavallaan tarpeettomaksi vannottamisen kohdalla ja repästään viitta. Nyt tarvitaan juridinen oikeus kuolemaan. Juutalaiselta Sanhedriiniltä oli 6 jälkeen Kristuksen viety oikeus kuoleman tuomioihin. Tässä tahtoi tulla vähän liian helpostikin. Roomalainen oikeus, joka on yllättävän hyvä, niin ei hyväksynyt juutalaisten näitä tappojuttuja, jotka ovat uskonnollisia. Nämä kivittäminen on se heidän perustapansa. No kyllähän ne sitä jatko. Niin vuonna 6 vietiin oikeus
kuoleman tuomioon. Ja nyt tämä kuoleman tuomio tarvitsee vahvistuksen. Sen takia pitää mennä roomalaisen oikeuteen. Mutta roomalaisessa oikeudessa ei päde ne samat perusteet kuin juutalaisessa oikeudessa. Roomalaisen oikeuteen ei voi sanoa, että tässä on 23, joka on repinyt viittansa, tämä pitää tappaa. Pilatus sanoo, että ei, come on. Meillä on sotiloita, joilla on mustelmia, pitää, nekin on todistajatakin vasta. Ei se niin mene. Nyt ne keksii syyn, jota ne oli aikaisemminkin joutuneet keksimään, mutta joka tapauksessa ne joutuu saamaan roomalaiselta oikeudelta syyn kuolemantuomion, mutta ne ei saa sitä. Heillä ei ole todella esittää vakavia syytöksiä. Jos te luette tarkkaan Pilatuksen käyttäytymistä, niin se, hänhän haki todella juttuja. Mutta siellä oli yksi ongelma Pilatuksen kannalta, ja joka oli taas se jokerikortti juutalaisilla. Pilatus tuli aina suurina juhlapäivinä, 3 kertaa vuodessa, pääsiäisenä, helluntaina ja mikä se oli se syksyllä, se lehtimajajuhla. 600 sotilaan kanssa, kesäreästä muistaakseni, 600 sotilaan kanssa tuli Jerusalemin Antiokian linnaan, joka oli temppelin kylkeen rakennettu. Temppeli oli mieletön paikka. Joku väittää, että se on 24 jalkapallokentän kokoinen, että voitte vähän saada suhteen. Se on ollut mieletön se rakennus. Se oli aikansa suurimpia juttuja. No niin. Pilatus tulee 600 sotilaan kanssa aina 3 suurena pyhäpäivänä juhlapäiväaikana sinne sen takia, että hän tulee ennalta tukahduttamaan levottomuudet, jotka tahtoi siellä aina nousta. Ja Pilatukselle ei ollut mitään hirvittävämpää kuin joku kaveri, joka synnyttää levottomuutta. Ja nyt Jeesusta syytettiin nimenomaan Pilatuksen edessä, että tämä kaveri akitoi levottomuutta roomalaisia vastaan. Sehän oli ihan puppua se juttu. Ja Pilatus sen tajuskin. Mutta Pilatuksella oli yksi huono homma ja juutalaisella hyvä homma. Pilatus oli varastanut temppelin rahaston, uhrirahaston, ja rakentanut tällä temppelin uhrirahastolla akvadita semmoisen vesijohtojärjestelmän. Te olette Luukan evankeliumista lukeneet Siiloan tornista, joka kaatui ja 18 ihmistä jäi alle ja kuoli. Tämä on sitä rakennustyömaata. Se liittyy siihen. Nytten Pilatus oli varastanut temppelistä uhrirahan, rakentanut vesijohtoverkostoa ja juutalaiset oli tästä hirvittävän suivaantuneet. Ja ne oli valittaneet keisarille Pilatuksesta. Ja se meni läpi. Ja toinen varoitus tarkoittaa, että Pilatus joutuu viralta. Pilatus muuten joutui vähän myöhemmin viralta, muutama vuosi myöhemmin, ja teki itsemurhan Sveitsissä. Hyppäsi Alpeilta alas. Siellä on muuten Pilatusvuori. Nytten juutalaiset ottavat ja painavat suoraan tähän, että ole keisarin ystävä, jos. Se koko juttu on sitä, että ne pelaa tällä kortilla, että jos et suostu meidän tahtoon, niin me tehdään sinusta valitus. Ja Pilatus yritti kiertää, mutta tämä oli siis tavallaan se naru, mistä ne pysty vetämään. Matteus 27:11-26. Jeesus vietiin nyt maaherran eteen. Tämä kysyi, oletko sinä juutalaisten kuningas? Sinä sen sanoit, Jeesus vastasi. Ja kun ylipapit ja vanhimmat syyttivät häntä, hän ei vastannut mitään. Silloin Pilatus sanoi hänelle, etkö kuule, kuinka raskaita todisteita he esittävät sinua vastaan? Mutta Jeesus ei vastannut yhteenkään hänen kysymykseensä. Tämä ihmetytti maaherraa suuresti. Tapana oli, että maaherra aina juhlien aikana päästi vapaaksi yhden vangin, jonka väkijoukko sai valita. Vankien joukossa oli nyt Barabbas-niminen kuuluisa mies. Kun väkijoukko oli koolla, Pilatus kysyi, kumman haluatte, vapautanko Barabbaksen vai Jeesuksen, jota sanotaan Kristukseksi? Hän näet tiesi, että Jeesus oli pelkästä kateudesta jätetty hänen käsiinsä.
Kun Pilatus istui tuomarin istuimellaan, hän sai vaimoltaan sanan, älä tee mitään sille pyhälle miehelle, näin hänestä viime yönä pahaa unta. Mutta ylipapit ja vanhimmat yllyttivät väkijoukon pyytämään Barabbakselle armahdusta ja Jeesukselle kuoleman tuomiota. Maaherra kysyi nyt, kumman näistä kahdesta haluatte, kumman päästä vapaaksi? Väki vastasi Barabbaksen. Pilatus kysyi, mitä minä sitten teen Jeesukselle, jota sanotaan Kristukseksi? Kaikki vastasivat, ristiin naulittakoon. Mitä pahaa hän on tehnyt, kysyi Pilatus, mutta he vain huusivat entistä kovemmin, ristiin naulittakoon. Kun Pilatus näki, ettei mitään ollut tehtävissä, ja kun meteli yhä paheni, hän otti vettä, pesi käteensä väkijoukon nähden ja sanoi, minä olen syytön tämän miehen vereen, tämä on teidän asianne. Kaikki huusivat yhteen ääneen, hänen verensä saa tulla meidän ja lastemme päälle. Silloin Pilatus antoi heille myöten ja vapautti Barabbaksen, mutta Jeesuksen hän ruoskitti ja luovutti ristiin naulittavaksi. Pilatuksen en mene sen kummemmin. Hän on erittäin mielenkiintoinen. Huomatkaa, hän yrittää ihan oikeasti, ja jos te löytte Luukkaan evankeliumista, niin hän ihan oikeasti yrittää pelastaa Jeesuksen. Mutta se oli se ongelma, oli tämä, että et ole keisarin ystävä. Hänet siis kiristettiin, häneltä kiristettiin tämä tuomio. Ja hänellä oli toinen ongelma, hänen vaimonsa. En ota kantaa siihen, kun ne yleensä ongelmia, mutta Pilatuksen kohdalla oli tämä Prokula-niminen vaimo, joka oli nähnyt unen, jossa hän kertoi Pilatukselle, että älä koske siihen mieheen. Minä olen paljon kärsinyt yöllä unessa sen miehen tähden. Älä koske siihen. Pilatus on kerta kaikkiaan, hän oikeustaju sanoo, että ei. Hän tajuaa, että tässä on kateus, sisäinen valtataistelu, uskonnollinen taistelu, ei. Hänen vaimonsa tuo siihen viestin, ei. Pilatus ylittää Luukkaan evankeliumissa luvussa 23, se kerrotaan, mutta nyt me jätetään se pois ajan vuoksi. Niin hän hoksaa, että kun se kuulostelee, niin Jeesus on Galileasta, eli niin kuin sanotaanko meillä vaikka Ahvenanmaalta. Ja Turussa käydään oikeutta. Niin Pilatus ajattelee, että viimeinen oikein, Ahvenanmaan maaherra on täällä Turussa käymässä, ei ole muuten kuin muutaman korttelin päässä. No lähetetään tämä ahvenanmaalainen ahvenanmaalaisen tuomittavaksi. Eli Herodes Antipas, Galilean maaherra. Ja Antipaksesta tiedetään, että hän oli aina halunnut nähdä ihmettä. Ja hän oikein etsi, että hän tapaisi tämän miehen. Ja nyt hän tapaa. Ja mitä tämä mies tekee? Hän on vaan hiljaa. Hän ei sano mitään. Ja Antipas hermostuu, pukee sen kruunun ja tähän viittaa ja lähettää takaisin Pilatukselle. Ja Pilatus yrittää vielä kaksi kertaa tosissaan pelastaa Jeesuksen. Mutta se on mahdotonta. Tämä tapahtui aamulla 7-8.30, puolitoista tuntia meni tähän näytelmään. Ja Pilatus joutuu antamaan periksi. Emme puhu Barabbasta. Siihen löytyy valtavasti tietoa hänestäkin. Jätämme senkin ohi. Menemme suoraan kuoleman kulkueeseen. Emme puhu Basilika kuningaspelistä, joka myös liittyy tähän. Sitä löytyy tämä peli lautakin Jerusalemista. Nytten mennään kuoleman kulkueeseen ja todistuksiin. Tullaan tänne tälle puolelle näin. Kulkue kohti kaupungin länsimuuria muurin ulkopuolelle. Se Jeesuksen aikainen Jerusalemin länsimuuri on Pyhänhaudan kirkon, saatikaan sen Getsemanin puutarhan ulkopuolella. Tai siis se muuri meni niin, että nämä ovat ulkopuolella. Ne ovat ulkopuolella. Sinne lähti tämä kuoleman kulku, ja tämä oli normaali, tämä oli rutiini, ja tämä tapahtui aina, kun tämä tehtiin. Siinä ensin meni teloitusryhmä, roomalaisia sotilaita, jotka oli sieltä alueelta koottu, ja ne ei ollut mitään sitä Rooman, sitä ykkösarmeijaa. Ne oli sellaista paikallisia poikia monesti. Sitten siinä meni airut edellä, jossa oli lappu, jossa oli syytös, miksi tämä tuomittu tai nämä tuomitut, jokaisen tuomittu edellä, että miksi ne ovat
menossa kuolemaan. Siinä oli mukana ristin kantajat. Yleensä tuomitut itse, jos ne kykeni siihen, mutta harvoin ne kykeni, koska ne oli saanut lainmukaisen ruoskarangaistuksen, joka on 1 × 39 ruoskan iskua. Ja se ruoska oli tämmöinen, siinä oli tämmöinen kahva, mistä pidettiin kiinni, sitä lähti 3 nahkavitjaa, johon oli laitettu semmoisia lyijyjä, teräs, rautapaloja, ja kun sillä lyötiin. Ja historiasta tiedetään, että yhteen tämmöisen ruoska-annokseen 39 iskuun saattoi mies kuolla. Jeesus sai 3 kertaa tämän annoksen. Tämä jätän nyt pois, nämä. Nämä ei ole meidän juttu. Kerrotaan, että Jeesus kantoi ristiänsä. Ei hän vetänyt mukanaan ristiä. Meidän taiteilijat ovat kuvannut tämmöisen valtavan risti, jota hän sitten vetää siellä Via Dolorosa. Ei se niin tapahtunut. Vaan se oli se ristin poikkipuu, johon hän oli laitettu kiinni ja jossa hänet naulattiin sitten siihen ristin pystypuuhun, joka oli valmiina siellä. Sitä kannettiin. Mutta te tiedätte, miten siinä kävi. Siihen tuli eräs henkilö kantamaan, ja historia tuntee jotain tästä henkilöstäkin. Nämä ovat olleet niin merkittäviä nämä kohtaamiset, että ne ovat jättäneet näiden ihmisten kautta myös jäljen historiaan. Tässä mentiin, naulittiin ristille. Ne risti, naulitsemispaikka, se Golgata, se ei ollut missään tuolla kaukana, tuolla ylhäällä, niin kuin meistä katsottuna tuo parviporukka, ja siellä sitten oli valtavan iso risti. Ei. Ne ristiin naulitut naulittiin tien varteen. Jos tässä kulkee tie, lähtee vaikka Jerusalemista Betlehemiin, niin tässä on tie. Ja tähän tien varrelle ne naulittiin matalalle. Ja ne oli tämmöisiä T-puita pää, ne ristit. Ja ne naulittiin tähän sen takia, että kaikki ohikulkijat saattoivat käydä läpsimässä, haukkumassa, pilkkaamassa ja sylkemässä. Rakaa. He saattoivat olla siinä 3 päivää, yön kylmyydessä ja päivän polttavassa helvetissä, hakattuna haavoille ja haavat täynnä pieniä. Ja tämä oli roomalainen kidutusrankaisutapa. Juutalainen pappisruhtinas vuonna 103-76 ennen Kristusta naulitsi tällä tavalla, roomalaisella tavalla ristille 800 vastustajansa yhtenä päivänä. Niin se joukko meni Jerusalemista Betlehemiin. Se ei ole muuten pitkä matka, jos te olette menneet. Jerusalemista Betlehemiin. Keisari Hadrianus naulasi ristille yhtenä päivänä 700 tuomittua. Siis tämä oli hirvittävä tämä juttu. Ja sitten tapahtui, mitä tapahtui. Voitte lukea Raamatusta, te olette kuullut paljon niistä. Ei mennä siihen mukaan. Mutta siellä oli mukana myös tässä jutussa oli semmoinen kuin ex-aktor kuolemaan. Tai siis hetkinen mortis, siinä pitäisi olla se sana löytyä. Ex-aktor mortis. Siis kuoleman tarkkailija. Siinä on se virkamies sotilas, joka johtaa tätä koko juttua. Ja nyt tämä sotilas tarkkailee, että kaikki menee oikein. Ja tämä sotilas tavallaan päättää sen, milloin se on kuollut. Ja siinä kun menee keihäs tuonne, ja se oli semmoinen oikeudellinen toimenpide, että lyötiin keihäs sydämme ja pyöräytettiin ja katsottiin, mitä sieltä tulee, että onko kuollut vai ei. Mutta kyllä yleensä sen testin jälkeen oli kuollut. Nyt tämä kuoleman tarkkailija, joka oli tässä, niin tällainen hyvin vanha teksti kuin Codex Sinaiticus. Nyt mennään tänne teologian puolelle, mutta tämmöinen erittäin vanha Santa Katarina luostarissa Siinain vuorella voi nostaa käden ylös, joka on käynyt Santa Katarinassa. Trailalaa, meitä löytyy 2 täältä. Siellä on säilytään koodit sinäityksestä yhtä vanhinta Raamatun käsikirjakokoelmaa, ja siinä on muitakin. Siellä muun muassa mainitaan tämä kuoleman tarkkailija, kuka hän oli, ja sille annetaan nimikin, ja siitä kerrotaan siellä. Nämä oli siinä mukana. Naulittiin ristille, tapahtui hautaaminen, se piti nopeasti ottaa. Kello 9 tapahtui naulitseminen, kello 15 ristiltä alas, nopea hautaaminen ja hautaa. Sitten tullaan tähän meidän aikaan, pääsiäisaamuun.
Siellä tapahtui paljon asioita. Siellä ristillä oli paljon ihmisiä. Siellä tapahtui paljon juttuja. Mutta todistus näistä asioista, mitä meillä on kirjallisena, niin on tämä ex actor mortisin todistus, se koode sinaikutuksessa. Sitten on historioitsija Takituksen todistus. Sitten on historioitsija Josefin todistus, Josefuksen todistus. Mutta kaikkein merkittävin, minkä mä haluan teille ottaa esille, on Jerusalemin Talmud. Talmud on juutalaisten pyhäkirja. Talmudiin on säilytetty ja koottu juutalaisten opettajien keskeisimmät opetukset. Ja varhaisimmat opetukset ovat jo rabbien opetuksia ajalta ennen Jeesusta. Ja Jeesuksen ajalta. Sitten se opetus muuttuu Jeesuksen jälkeen. Sitä näkee, että rabbien opetus muuttuu koko ajan niin kuin polemoinniksi suhteessa kristittyihin. Se muuttuu, se näkeekö ennen Jeesusta olevien rabbien opetusta ja jälkeen Jeesukseen olevien rabbien opetusta katsoo, niin silloin terä muuttunut kokonaan. Jälkeen ne koko ajan ottavat kantaa epäsuorasti tai suorasti tähän kristittyihin ja vihaa heitä. Mutta Jeesuksen ajalta on Talmudissa merkintöjä ja nyt yksi erittäin merkittävä asia, minkä haluan teille tuoda tässä esille, löytyy Luukkaan evankeliumista luvusta 23, jakeet 44-49. Oli jo kuudes tunti. Silloin keskipäivällä aurinko pimeni. Pimeys tuli koko maan ylle ja sitä kesti 9 tuntiin saakka. Temppeli väliverho repesi keskeltä kahtia. Ja Jeesus huusi kovalla äänellä, Isä, sinun käsisi minä uskon henkeni. Tämän sanottuaan hän henkäisi viimeisen kerran. Kun sananpäällikkö näki, mitä tapahtui, hän antoi Jumalalle kunnian ja sanoi, tämä mies oli todella viaton. Ja kaikki ne ihmiset, jotka suurin joukon olivat kerääntyneet katselemaan tätä näytelmää, palasivat tämän nähtyään kaupunkiin rintaansa lyöden. Jeesuksen tuttavat seisoivat kaikki etäämpänä ja seurasivat sieltä tapahtumia. Siellä olivat myös naiset, jotka olivat tulleet Galileasta hänen mukanaan. Ajattelkaa, tämä on tapahtuma, joka ei voi olla jättämättä jälkeä juutalaisen historiaan. Tämä on niin keskeinen. Tämä on temppelin kannalta keskeinen. Tämä on tapahtumasarjaltaan käsittämätön. Tämän täytyy jossakin näkyä, muissakin kuin kristittyjen evankeliumiteksteissä. Talmud. Talmud Jerusalem mainitsee tästä päivästä yhtäpitävästä evankeliumien kanssa. Keskellä päivää tuli pimeys. Ja ne mainitsee, että tuli maanjäris. Ja siinä puhutaan kahdesta esiripusta. Nyt tämä esirippu. Temppelissä kaikkein pyhimpään oli mielettömän iso esirippu. Se oli 70 metriä korkea ja 10 metriä leviä. Se oli 72 neliön muotoisesta palasta koottu. Ne palat olivat kudottu miehen käsivarren paksuisesta semmoista langasta, semmoista kestävästä langasta kudoksesta. Ja kun tätä temppelin esirippua siirrettiin, niin siihen vaadittiin 300 pappia siirtämään sitä, että pystyi käsittelemään. Se oli niin valtava. Ja nyt Talmud mainitsee eräiden rabbien suussa, että silloin maa pimeni, maa järisi ja temppelin esirippu repesi ylhäältä alas. Ja tämä rabbi toteaa, sinä päivänä uhrit menettivät voimansa, koska oli paljastettu kaikkein pyhin. Temppelin esirippu, se on tavallaan Jumalan todistus. Se on niin valtava se kangas, se esirippun kudonta. Sitä ei miekoilla eikä millään revitä. Ja ne sanoo juutalaiset, että maanjäristys repäsi. Mutta he sanoo,
koska silloin paljastui kaikkein pyhin, johon vain kerran vuodessa pääsiäisenä ylimmäinen pappi sai mennä. Ja kun ylimmäinen pappi meni sinne, niin ylimmäinen pappin jalkaankin oli sidottu naru, ja se tuli sinne temppeliripuun sinne toiselle puolelle, että jos pappi vaikka pyörtyy tai kuolee Jumalan nähdessään, niin se pystytään vetämään siltä pois, koska kukaan muu ei saa sinne mennä. Nyt kun tämä temppelin esirippu repesi, mitä sieltä tuli esille? Jeesuksen aikaisesta temppelistä. Ei mitään. Pelkkää pimeyttä. Katsokaas, kun ne oli jo muutama vuosi, 700 vuotta aikaisemmin, niin varastettu ne kaikki. 10 käskyn arkku, liiton arkku, 10 käskyä, Mooseksen sauva. Nämä oli kaikki varastettu. Siellä ei ollut mitään muuta kuin paikka, missä niiden kuuluisi olla. Ja nämä rabbit näki, siellä ei ole mitään. Ja nyt tämä tarkoittaa sitä, että temppeli oli rakennettu kuitenkin Jumalan ja ihmisten kohtaamispaikaksi. Ja kaikkein syvin kohtaamispiste temppelissä on se kaikkein pyhin. Ja kerran vuodessa mennään kaikkein pyhimpään. Mitä siellä kaikkein pyhimmässä on? Ei mitään. Siellä on pimeyttä. Ja nyt jos meillä olisi aikaa, ja nyt me emme sitä enää kerjää lisää. Me kävisimme Raamatusta läpi, jossa puhutaan, missä Jumala kohtaa ihmisen. Pimeydessä. Missä asuu ihmisen syvin pimeys? Sydämessä. Jos sydän on pimeä ja valoton, koko elämä on pimeä ja valoton. Mihin Jeesus kolkuttaa päästäkseen sisälle? Sydämeen. Pimeään, valottomaan, tyhjään paikkaan. Tuodakseen valon ja täyteyden sinne. Nyt tämä ei ole vain symbolinen, vaan se on myös sitä, tämä temppelin esiripun repeäminen loppujen lopuksi on se kaikkein isoin juttu, jolloin Jumala itse taivaasta näytti, että nyt ovat kaikki uhrit ja ihmisen pyrkimykset, ne on loppu. Ne on menettänyt voimansa. Nyt on annettu yksi uhri. Ei tarvita enää temppeleitä. On yksi uhri. Ja tämä yksi uhri riittää. Hän tuo valon, hän tuo pelastuksen, hän tuo toivon ja hän tuo sisällön. Talmud puhuu tästä. Tämä on oikeudenkäynti, joka päättyy temppelin esiripun repeämiseen ja sitten hautaa. Ja kolmantena päivänä se hauta on tyhjä. Huomenna me menemme tämän kaiken Pietarin silmin läpi. Sillä Pietari on se toinen punainen lanka tässä koko jutussa. Ei niin iso kuin Jeesus, mutta toinen. Ja me käymme hänen silmin läpi tämän koko jutun ja ylösnousemme sen merkityksen, sen muutoksen ja kokonaan mitä tapahtui. Minusta se on mielenkiintoista, mitä minä voin esittää. Teille nytten, heillä rukouksen, mutta sitä ennen minä kerron pienen vinkin. Ensi lokakuussa, viimeinen päivä marraskuusta, ensimmäistä 10 päivää, Seinäjoen helluntaipastori Ville Pitkäsen kanssa, minä lähden vetämään opintomatkaa, ei turistimatkaa, opintomatkaa Israeliin. Me käymme muun muassa yhden päivän aikana, me menemme Yläsalilta, me kävellään koko ajan, siis tämä ei ole huonokuntoisille, tämä vaatii kävelykykyä ja kestoa. Me kävelemme Getsemaneen, Yläsalista Getsemaneen, me kävelemme Getsemanesta Kukonlaulun kirkkoon, Kukonlaulun kirkkoon on rakennettu Kaifaan palatsin kohdalle. Sieltä on löytyy arkeologisia todisteitakin. Me kävelemme Kukonlaulun kirkosta litostroonille.
7 metriä alas nykyisen Jerusalemin, sinne missä nämä on todellisuudessa tapahtunut, Antiokon linnan nurkille. Ja me kävelemme Golgatalle ja me kävelemme haudalle. Siinä on 4 paikkaa jäljellä. Mutta jos joku on syvästi kiinnostunut näistä, siis syvästi, niin semmoinen matka on mahdollista käydä. Valitettavasti vaatii kuntoa. Vaimonikin mies joka päivä kuntoilla, ei joka päivä, 5 kertaa viikossa, vain sen takia, että me joutuu vetämään tämmöisiä matkoja. Mutta hei, kun temppelin esirippu repästin rikki, silloin päästettiin valo kaikkein pyhimpään ja valo ihmisen sydämeen. Nyt Jeesus on kohdattavissa ja Jumala ei kaikkein pyhimmässä Jerusalemissa, vaan kaikkein pyhimmässä paikassa ihmisen elämässä, sydämessä. Se on tänä päivänä mahdollista. Hän on ylösnoussut, hän elää ja hän on kohdattavissa ja hänen kanssaan voidaan elää. Hiljennytään rukoukseen. Herramme ja vapahtajamme Jeesus Kristus, kiitos sinulle siitä, että sinä olet elävä, sinä olet ylösnoussut. Kiitos siitä, että me saamme seurata, me saamme katsoa, me saamme hahmottaa, mitä on tapahtunut. Mutta sen takia vain, että me voisimme ymmärtää, mistä on kysymys, niin tänään kuin silloin. Kiitos Jeesus, että sinä annat meille mahdollisuuden, oikeuden olla sinun lapsiasi, elää sinun kanssasi, tulla tuntemaan sinut ja tulla osalliseksi ylösnousemusvoimastasi. Kiitos tästä kaikesta. Nimessäsi, aamen.